Joo, otettava tässä järveltä vlogia. Siellä on vähän testailemassa. Vene on tulilla. Spintupeet on siinä ja kaikki pelit ja pensselit on. Ja ensimmäistä kertaa ollaan tässä joessa. Joella on nyt. Ja tässä vähän tätä snake tailia uittele. Snake tailia tässä vähän testailin. Ei tässä mitään. Tässä on semmonen hyvä paikka. Tähän se joki laskeutuu, nyt järvi yhdistyy tuossa. Niin tässä on semmonen ihan hyvä haakipaikka, mutta ei vielä mitään isompaa. Mutta tässähän se aika mennyt. Vähän iltaa tämmöstä testailua ja näin poispäin. Eli tätähän pystyy nyt kelloamaan koko ajan tätä snake tailia ja sitä kuuluukin pohjoon ne pyyttää vaan nyt kun mulla on tämä fastsink perässä, tämä on 55 grammonen tämä fastsink ja hyvin lentää. Tää on vaan hiljaksi nyt kellalla tuosta. Välillä kun tietysti niin pyssätte ja tässä se snake tailissä niin se tuu hännän liike niin ärsyttää sitä haukkeen. Se tulee itekin nyt pallo kun tässä virrettoo sen verran vielä niin voi antaa valua. Epäilen semmonen tuntuma, että jos tässä haaki iskee, niin se epikkunen tulee olemaan. Tähän aikaan nyt jos tässä iskisi, niin voi olla, että iso haaki olisi. Tässä muutama heitto vielä ottoja. Lähtee kotiin. Tuossa voi antaa nyt niinku nakkoa tuonnekin, kun tässä virta on, niin tai virran vähän viiä tuossa sitä ensin ja sitten lähtee tuohon. Mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa niin päästään kautta aloittamaan teillä järvellä ja joellakin. Ja näin, että kunhan sitten kunnolla vaikka kalaa syömään, niin päästään asiaan. Mieltä se snake teli tuossa tuli. Mulla on tosiaan tämmöisessä sankossa sitten kaikki, niin viehet, niin ne on siinä kätevästi. Kätevästi ja sillä sankon sisällä on sitten lisse. Mutta ne tuossa kuivukin mukavasti sitten. Näin pois. Mutta ei tässä mitään. Pikku päivitystä tältä järveltä ja pitää lähteä tästä kotiin kohti. Ei muuta kuin näihin kuvia tulla.